No, Jemi. Tsemppi. Rennosti. Joo. Viistoista. Kymmenen. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Aja. Viis. Oikea loiva, älä. 180. Oikee helppo, älä. 4. Vasen loiva ylisumppu. 8. Oikee loiva, älä. 3. Vasen täys. 5. Oikee täys, älä. Ja vasen helppo yli. Toista vasen helppo yli. 8. Vasen helppo, älä. 200. Nyppy vasen laita täys. 6. Oikee täys. 120. Nyppy oikee laita täys. 5. Vasen helppo, älä. 5. Oikee täys. 5. Nyppy 2 vasen M, älä. Oista nyppy 2 vasen M, älä. 8. Pirun pitkä oikee loiva, älä. 150. Oikee täys. Toistan, oikee täys. 120. Vasen täys. 150. Nyppy oikee laita täys. 5. Lyhyt oikee täys. 150. Sikani oikee vasen. Toistan, sikani oikee vasen. 100. Nyppy vasen laita täys. 100. Nyppy täys ja oikee täys. 100. Pirun pitkä vasen loiva lopussa, älä. Tuolta pirun pitkä vasen loiva lopussa, älä. 2. Nyppy täys. 6. Toista nyppy täys. 6. Oikee täys. 3. Vasen täys. 5. Oikee loiva, älä. 120. Vasen loiva, älä. Ja oikee helppo tarkka. 5. Oikee helppo, älä. 5. Oikee täys yli. 5. Vasen loiva, älä. Ja nyppy oikee laita täys. Vasen helppo, älä. 3. Oikee täys. 8. Vasen täys, älä. 120. Oikee täys. 200. Lyhyt oikee täys ja vasen täys. 120. Oikee helppo, älä. Ja vasen täys, älä. 5. Oikee helppo, älä. 4. Vasen täys. 4. Vasen loiva, älä sumppu. 100. Sikaani oikee vasen. Toistan, sikaani oikee vasen. 6. Lyhyt oikee helppo ja risteys vasen loiva. Älä silta. Älä silta. 5. Oikee loiva. 100. Vasen helppo, älä. 5. Oikee loiva, älä. Ja nyppy 2 vasen loiva, älä. Toistan, oikee loiva, älä. Ja vasen loiva, älä. 200. Vasen M, älä. Ehkä kostee. 6. Oikee loiva, älä. 3. Oikee helppo yli. 5. Vasen helppo, älä. 6. Oikee täys, älä. 5. Oikee helppo, älä. 100. Ja vasen loiva, älä. Toista vasen loiva, älä. 5. Maaliin. 100. Hyvä. Sikaa niin kopsahtiin peiliin. Joo. Tuli aika hyvin, mä luulin. No tuntui ihan... En tiedä. Ihan... Vaikea sanoa. Niin. No. Kyllä yrkkä oli ainakin ihan kiva,